Kerronpa omakohtaisen kokemuksen. Minulla oli 1970-luvulla autossani lainaksi saatu radiolaite, eräänlainen poliisiradio. Olin ajamassa Joensuuhun ja Kouvolan kohdalla aparaatti heräsi. Setä ja Karpo meni tästä ohi, silloin semmonen Range Rover, punainen ja musta. Menkää perään ja ajakaa niin kauan, että se tekee jotain. Ajeltiin tunti. Lappeenrannan kohdalla seuraaja valitti, ettei se ole tehnyt mitään. Pysykää perässä. Meni Joutseno, meni Imatra ja sain kuulla, ettei toistaiseksi ole ollut aihetta. Seuratkaa niin pitkää, että löytyy aihetta. Särkisalmen ja Kiteen välillä kuului epätoivoinen viesti. Työaika loppuu, mitä tehdään? Hetken tauko. Sitten ohje. Antakaa sen paskan mennä.